Sitten meillä on vaara... Moikka! Mä oon Takamaan Tomi, Vale PT. Kuvattiin Tafferille äsken vähän käsitreeniä. Ja mä näytän tähän loppuun nyt muutaman tällaisen jipon. Tää on tämmönen opettavainen tarina siitä, miten me voidaan käyttää koneita. Oli ne sitten selkä tai käsi tai ihan mitä tahansa koneita, niin voidaan käyttää niitä vähän sillä tavalla, että sovelletaan. Mietitään, että minkä pituisia me ollaan, minkä pituiselle se kone on tehty. Onko meidän välitykset justiin sopivat siihen liikkeeseen tehtäväksi, siihen laitteeseen tehtäväksi sillä tavalla? Vai saadaanko me jotakin jonkunnäköistä uutta grippiä tai uutta asentoa käyttämällä vähän uutta potkua siihen liikkeeseen? Me voidaan aloittaa tästä nyt ihan tämmöisellä niin kuin, tällaisella selkävetokoneella. Ja tämmöinen käytännössä melkein identtinen, ellei identtinen masina on myös Teknokymillä. Niin se on semmoinen, siihen laitetaan ihan samalla lailla painolevyjä. Ja jos katsotaan, että miten porukka yleensä tekee tämän liikkeen, niin tässähän näkee niin tällaisia suorituksia. Eli tässä otetaan tämmöinen hyvin niin kuin iso takakeno. Ja jos katsoo, että mitä tässä kohtaa tapahtuu, niin tämähän lähtee niin kuin kiertämään. Tässähän tulee tämä niin kuin käytännössä siis tämä mummo tekee ylätaljaa ja jatkaa sitä ojentajaliikkeenä ilmiö. Eli me vähän mietitään, että miten me saataisiin paremmin tämä liike polvelemaan ihan sitä, että miten me saadaan niputettua se meidän selkä. Ja jos me mietitään, että miten me, kun me tehdään vaikka semmoinen podauksesta tuttu, kehonrakennuksesta tuttu tuplahauispose, mitä siinä tapahtuu, niin meidän työnnetään rintaa siinä vähän ulos ja vetää olkapäälinjaa taakse. Ja sen jälkeen, kun me jännitetään sieltä ne lihakset, niin sehän jännittyy ne selän lihakset tulee selkän nipussa. Ja kaikki lihakset tulee pom pom pom, tulee selkä näyttää perunapelolta silloin, kun on lihaserottuvuus hyvä. Niin voitais miettiä, että miten me saatais niinku kitkettyä toi äskeinen tekniikka ja jalostettua se semmoiseen tekniikkaan, että meillä aukeaa se hartialinja ja ryhti vähän uudella tavalla. Eli otetaan ekanne tällainen asento, missä me istutaankin täällä penkin, täällä takaosassa. Ja sit me lähdetään kippaamaan, vähän niinku väkisin pakotetaan itteemme tämmöiseen etuasentoon, jolloin niinku toi hartialinja aukeaa ja rinta tulee ulospäin. Ja sitten toi olkavarsi lähtee vetämään vähän niinku erilaisessa kulmassa, mihin ollaan totuttu. Ja nyt tällä hetkellä mä oon tässä maksimisupistossa ala-asennossa ja mulla on tällä hetkellä selkä semmosessa nipussa, että mä tunnen niinku tuolta melkein sulkijalihasta myöten ton latsin jännittyvän tuolta. Ja sen jälkeen mä päästän hyvällä kontrollilla alas ja otan taas ylös. Sen näköinen. Ei ollut kauhean vaikea modi. Itse asiassa aika helppo. Ei mitään muuta kuin työnnetään vaan, sukelletaan ylävartalo sukelletaan vähän sinne käsien väliin. Hartialinja aukeaa. Rinta tulee ulos. Selkään tulee kaari. Ja hoplaa. Se ei ole sen vaikeampi. Hammer Strengthin ylävetolaite, jossa on kahvat niin kuin yllättävän monessa selkälaitteessa on. Ja tää on itse asiassa, jos te katsotte näitten oikeitten treenikurujen, ei mun vaan siis niinku ihan todellisten treenikurujen, niinku Charles Glass ja näitten ohjauksia, niin siellä tehdään itse asiassa aika usein tätä kyseistä masinaa sillä tavalla, että ei pidetäkään tästä kiinni, vaan napataan
napataan kiinni tota täältä näin. Ja tää nyt on siitä vähän semmonen epäreilu liike, että jos on oikein töppökäsi, mä oon vähän niinku sillä rajalla, mutta sanotaan, että jos on niinku oikein lyhyt henkilö, niin tää ei välttämättä sovellu sitten niinku tää ote. Mut niille, ketkä tätä pystyy käyttämään, niin tää on ihan mainio. Eli me työnnetään rinta voimakkaasti ulos. Ja samalla kun me työnnetään rinta ulos, niin siinähän tietenkin vaistomaisesti olkapäät, hartialinja laskee, menee tuonne taakse. Ja sitten avataan reilusti sitä kyynärpäälinjaa. Eli ei tehdä näin, vaan avataan tänne näin. Ja nyt sitten samalla kun me vedetään, niin vedetään näitä kahvoja vielä kohti lattiaa. Ja se korostaa oikeastaan sitä, että se pysyy meillä se hartialinja paremmin tuolla alhaalla. Ja tästä lähdetään vetämään. Voidaan venyttää ihan hyvin, kunhan pidetään se rinta ulkona venytyksen kautta. Ja tänne näin. Ei ole tuon vaikeampi. Sitten tähän viimeinen. Tässä on tämmönen aika tavallinen selkälaite. Näitä nyt on erilaisia. Teknokymin tämmönen laite on oikeastaan semmonen aika yleinen. Laitetaan semmonen keltamusta ampiaisen näköinen laite, ampiaisen värinen laite. Laitetaan painolevyjä ja vedetään. Ja tässäkin on sitten monta tapaa tehdä se. Ja mä itse suosin ja myöskin suosittelen sitä, että tehdään yhdellä kädellä se, koska me saadaan aktivoitua tuolta toi leveä selkäles ihan uudella tavalla. Ja jos otetaan nyt se peruste, mikä tässä nyt on tärkeintä. Aloitetaan varmaan vasemmalta puolelta siis. Mä itse pistän pikkusen korotuksen tänne. Muun muassa Teknokymin laitteella mun ei tarvitse laittaa mitään korotusta. Mutta tällä mä varmistan ihan sen, että mä saan ton kannatuksen, lihaskannatuksen riittävän alas. Eli tässä liikkeessä sellainen periaate, että mä pystyn tekemään tämän liikkeen, mä pystyn vetämään tällä tavalla, että tää liike ei mene yhtään tippaa selällä. Ja mä pystyn vetämään se ihan kokonaan hauiksella käytännössä tai taka-alkapäällä tai millä se meneekin. Tässä vaiheessa kun mä haluan sen kannatuksen kuitenkin tuonne selälle, jos sä saat tosta kohtaa kuvan semmoset, että sä näet mitä tapahtuu. Tapahtuuko ei oikeastaan tapahdu mitään, mutta mä kohtelen tätä kahvaa niin kuin se on suksisauva. Eli mä vedän tän nyt niin kuin tällä tavalla, niin kuin mä kuvainnollisesti, ja se lihas jännittyy saman tien, kun mä kuvainnollisesti vedän tätä kahvaa kohti lattiaa. Eli mikähän ei oikeastaan liiku mihinkään, koska tää on metallia ja sitä metallia on aika vaikea taivuttaa. Mutta se kannatus tulee välittömästi tuonne selälle. Ja nyt sitten kun täällä on lihat turvaksissa tuossa kohtaa, niin nyt sitten mä lähden vetämään. Ja koko ajan mä painan tätä kahvaa suoraan alaspäin kohti lattiaa. Ja tää vedon suunta on ihan sama kuin ton ite laitteen suunta. Eli mun kyynärvarsi osoittaa samaan suuntaan kuin tää laitteen kahva, mihin se menee. Eli sen ei saa näyttää tältä. Se on väärin. Vaan se pitää olla mennä ton suoraan tonne takaseinään. Ja silloin nyt tässä näin saa semmosen kramppia muistuttavan fiiliksen tonne leveälle selkälihakselle, niin silloin tietää, että se liike menee just sinne, mihin pitää. Eli sen kyllä tietää ihan välittömästi, milloin se selkälihas aktivoituu sillä tavalla, että se kaikki paine on siellä oikealla kohdalla. Ja oikealla kädellä sama juttu, eli mennään tähän etitän se oma asento.
mä vähän, kun mä teen oikealla kädellä, mä pikkusen asemoin omaa vartaloa tähän oikealle. Ja sitten mä otan tästä, vedän löysät pois ja sen jälkeen mä teen taas sen suksisauvatempu. Eli tästä näin mä painan tätä kahvaa ihan suoraan kohti lattiaa. Ja sitä te ette välttämättä huomaa, mutta mä itse tunnen sen jälleen kerran tuolla leveällä selkälihaksella. Eli nyt se kannatus siirtyy sinne. Mä pidän koko ajan tätä kahvaa, painan sitä kohti lattiaa. Ja nyt kun mä lähden tästä vetämään, niin täällä on semmonen viiltävä kipu. Ei kipu, mutta viiltävä repivä tunne täällä leveällä selkälihaksella. Ja sen näköinen se. Ja on tää vähän erilainen. Tätäkin liikettä välillä näkee, kun nuoret miehet vetää voimiensa tunnossa ja sit monesti semmoset yli 50-set äijät vetää voimiensa tunnossa, niin niillä saattaa olla 75 tai 100 kiloa tossa per puoli. Ja ite miettii, että millä hitaun lihaksella ne vetää se, koska ite pystyy käyttämään maksimissaan ehkä 40 kiloa tässä näin. Sekin tuntuu jo siltä, että on kyllä sille lihakselle melkein maksimit. Ja niin, kannattaa aina muistaa, että yritetään käyttää mahdollisimman isoja painoja, mutta muistetaan samalla kuitenkin se, että ei anneta niiden painojen määrän tulla itseisarvoksi ja mennä sen tekniikan edelle liikaa tai ollenkaan mielellään. Ja se lihashan ei koskaan tiedä, että onko esimerkiksi tässä laitteessa, onko siinä 15 kiloa per päissä vai onko siinä 50 kiloa per päissä. Että jos sä teet, sulla on lihaskannatus lihaksella, sä teet repiviä tuskasia toistoja siellä 15 kilolla, mä väitän, että se on siellä lihaskasvun kannalta parempi kuin, että jos sä teet huolimattomia toistoja sillä tavalla, että sulla ei ole siellä selkälihaksella kannatusta, niin jos sä teet vaikka 3 kertaa sillä samalla painomäärällä. Kyllä mä väitän, että se missä sä oikeasti aktivoit sen lihaksen, niin se on sitä podausta. Ei muuta kuin näillä eteenpäin ja pitäkää tuntuma kovana.